Tervehdys rakkaat laatuelokuvien ystävät ja tervetuloa Japen leffavlogin pariin. Terveisiä Raulille. Muutamakin nimimerkki on kysellyt multa, että voisinko puhua tuosta pari viikkoa sitten ilmestyneestä Godzilla vs. Kongin trailerista. Ja koska tällä hetkellä ei nyt varsinaisesti ole mitenkään ylenpalttisesti tarjolla näitä uusia elokuvia tai uusia trailereita, niin mä ajattelin, että no mikä jotte, ja mähän on sitä paitsi puhunut näistä tämän leffasarjan jokaisesta aiemmasta elokuvasta muutenkin, niin miksipäs ei. Ja niille, jotka ei tosiaan ihan ole perillä, että mikä tämä kuvio on, niin semmoisen lyhyen recapin voisi antaa, että nämä uudet leffat näistä hahmoista edustaa nyt tätä niin sanottua Monsterverse-elokuvasarjaa, eli tavallaan tämmönen elokuvauniversumi, joita nyt on yksi jos toinenkin elokuvayhtiö koettanut viritellä viime vuosina, niin tämä Monsterverse tosiaan perustuu näihin legendaarisiin hirviöhahmoihin, ja toistaiseksi tässä sarjassa on nähty kolme elokuvaa, eli vuoden 2014 Godzilla, vuoden 2017, muistankohan oikein, Kong Skull Island, ja sitten tämä toissa vuonna ilmestynyt Godzilla King of the Monsters. Ja niin kuin sanoin, niin mä oon tosiaan noista kaikista kolmesta elokuvasta tehnyt aiemmin tommoset arviot tälle samalle kanavalle, eli jos kiinnostaa, että mitä mieltä mä oon niistä elokuvista ollut, niin vilikaskaapa noita vanhoja videoita. Mutta tosiaan Godzilla vs. Kong on semmonen elokuva, minkä piti tulla ensi iltaan alun perin jo viime vuonna, mutta sattuneesta syystä sitä nyt on lykätty. Ja tällä hetkellä tilanne on se, että ilmeisesti se on tulossa elokuvateattereihin, niihin elokuvateattereihin, mitkä on siis avoinna. En esimerkiksi tiedä yhtä, että mikä on Suomen julkaisun tilanne. Ja sitten samana päivänä, eli 21. maaliskuuta, eli itse asiassa ensi kuussa jo, tonne HBO Max suoratoistopalveluun, mutta sehän ei taida kyllä olla Suomessa saatavilla, en ole ihan väärin käsittänyt. Tai eiköhän tämä nyt ennen pitkään sitten tässä kevään aikana tuu meille suomalaisillekin nähtäväksi jotakin kautta. Se on kyllä harmi, jos tätä ei elokuvateatterissa pääse itsekään näkemään, koska tämä jos mikä on semmoinen elokuva, mikä pitäisi kyllä ehdottomasti päästä näkemään isolta kankaalta ja jättimäisen jytisevän, murisevan äänentoiston kautta, koska tämähän on nyt periaatteessa tämän elokuvasarjan se Avengers, jossa kaikki nämä aiemmat osat, tai johon kaikki nämä aiemmat osat on tähännyt, ja tässä se kulminoituu, tämä vuosien rakentelu. Okei, no jos nyt rehellisiä ollaan, niin eihän tässä nyt mitään ihan järisyttävää rakentelua ole tapahtunut. Ainakaan juone osalta, että kyllä näissä elokuvissa on keskiössä vain ja ainoastaan se isojen hirviöiden välieselvittely ja isoin mahdollinen tuho. Ja jos nyt noista aiemmista elokuvista vielä muutama sana sanois, niin okei, mä tiedän, että se vuoden 2014 Godzilla ei ole semmoinen elokuva, mistä kaikki todellakaan tykkäs, että se on jakanut kyllä tosi rajusti mielipiteitä ihan ymmärrettävästi. Olihan se aika erilainen elokuva, mitä esimerkiksi itsekin silloin aikanaan ootin, mutta kyllä mä siitä ihan tykkään. Mutta aika moni ei tykännyt, ja tässä kun nämä elokuvat on mennyt eteenpäin, niin on ollut jotenkin hieno huomata, että Legendary Pictures ja Warner, ketkä näistä elokuvista nyt on vastuussa, niin ne on ihan oikeasti tainnut ottaa sitä feedbackia huomioon, että jos se ensimmäinen Godzilla sai siitä kritiikkiä, että se oli liian tummasävyinen ja liian totinen ja liian vähän oli tappeluita ja tämmöistä, niin Kong Skull Island oli jo selkeä pesäero siihen, että sehän oli melkein jopa semmoinen värikäs, vauhdikas seikkailuelokuva. Ja sitten tämä toissavuotinen King of the Monsters, okei, se oli munkin mielestä ehkä vielä vähän liian ryppyotsainen paikotellen ja edelleen visuaalisesti vähän liian synkkä, siis kirjaimellisesti liian pimeä, liikaa vesisadetta ja tämmöistä, mutta siinä oli sitten tätä monsteritappelua oikein niin kuin olan takkaa, että siinähän tuotiin mukaan Rodan ja King Ghidorah ja Mothra Godzillan lisäksi. Että jos siinä ekassa elokuvassa ei ollut sitä tappelua tarpeeksi, niin tossa sitten tuli kyllä senkin eestä korkojen kerran. Ja koska tämä elokuvien sisäinen kehityskäyrä on ollut ainakin mun mielestä semmoinen selkeästi nouseva, että se on koko ajan pikkusen mennyt sinne suuntaan enemmän ja enemmän, mitä fanit on halunnut nähdä, niin mä jotenkin haluaisin uskoa, että tässä elokuvassa nämä kaikki jutut yhdistyisi silleen palkittavalla tavalla, että me saadaan niitä isoja hirviöitä, me saadaan isoja hirviötappeluita, ja jospa me nyt tällä kertaa saatais niitä oikeasti päivänvalossa, ja ainakin tämän trailerin perusteella me saadaan ainakin yksi päivänvalossa nähtävä tappelu, jee! Mä en tiedä tosiaan, mikä se oli näissä aiemmissa elokuvissa se syy, että Godzilla sai tapella ainoastaan joko pimeässä tai sateessa tai sekä että, mutta
tässä trailerissa me nähdään ihan oikeasti Godzilla mäiskimässä päivänvalossa, ja se on hienoa se. Mutta niin, mennäänpä nyt sitten vähän tarkemmin tähän itse traileriin, että mitä tää pitää sisällä. Ja ensi vilikasullahan tää on tämmönen todella geneerisen oloinen ja todella nopeasti ohisujahtava ja vähän ehkä jopa tyhjänpäiväisenkin oloinen traileri, että eihän tää nyt itsessään esittele hirveästi mitään, mitä me ei nyt aiemmin oltaisi nähty. Että tää ei nyt mitään semmoista hullua hypeä vielä saanut aikaiseksi meikäläisessä nimenomaan just sen takia, että tää on tosi geneerinen, moderni traileri. Ihan tota hieman oudolta tuntuvaa musavalintaa myöten. Ja siitä tuli muuten vähän kummallisia assosiaatioita vuoden 98 Godzilla-suuntaan ja tähän Puff Daddyn Come With Me-biisiin. Mutta tosiaan tämä traileri itsessään ei nyt mitenkään hullun kiinnostavaa ole, mutta sitten kun aletaan vähän tarkemmin pureutumaan, että mitä tässä oikeasti nähdään ja mistä koko hommassa voi olla kyse, niin siinä vaiheessa alkoi itsellä vähän mielenkiinto heräämään, ja tähän nyt voisi ehkä sanoa jonkun asteisen spoilerivaroituksen. Mä en siis tosiaankaan tiedä, että mitä tässä elokuvassa oikeasti tulee tapahtumaan, mutta jos tästä poimitaan tiettyjä juttuja ja aletaan veteleen viivoja ja lankoja niiden välille, niin sieltä saattaa jopa jonkinlaisia juonikuvioita aueta. Eli jos sä haluat nähdä tämän elokuvan tietämättä käytännössä mitään, niin sitten ei välttämättä kannata tätä videota katsoa loppuun, mutta sitten taas toisaalta onko nämä semmoisia elokuvia, missä sillä juonella on nyt ihan hirveästi merkitystä. Mun mielestä ei, mutta jos haluat kokea tämän elokuvan täysin tietämättömänä, niin ymmärrän kyllä senkin. Mutta niin, jos mennään ihan tuohon elokuvan ytimeen ja elokuvan nimeen, eli Godzilla versus Kong, niin siitähän nyt nokkelimmat voi jo päätellä, että nämä kaksi ikonista, ehkä jopa ikonisinta jättiläishirviötä tosiaan ottavat yhteen tässä elokuvassa. Mutta heti herääkin kysymys, että miksi ne ottaa yhteen? Kong Skull Islandissa me nähtiin tää tuossa vaiheessa vielä melko nuori Kong elelemässä tosiaan siellä elokuvan nimikkosaarella, eli Skull Islandilla kaikessa rauhassa, ja eihän Godzillalla ollut sinne mitään asiaa. Eli nämä hirviöt ei tiennyt toisistaan tuossa vaiheessa, mutta mitä ilmeisemmin tässä elokuvassa nyt ainakin tämän trailerin perusteella vähän viritellään semmoista kuviota, että Godzilla on pimahtanut, jostain syystä se hyökkää ihmisiä kohtaan. Niin kuin tässä alleviivaavasti tämä yksi hahmo toteaakin, että Godzilla satuttaa ihmisiä ja me emme tiedä miksi. Ja veikkaisin, että sitten tämä salaperäinen, mystinen Monarch-yhtiö, joka on näitä hirviöitä pitänyt silmällä jo vuosikymmeniä ajan, niin he sitten ilmoittaa esimerkiksi Yhdysvaltain valtiolle, että ainoa tapa, millä tämä Godzilla saadaan nyt sitten aisoihin, on se, että me tuodaan tämä jättimäinen Kong täältä sen omalta saarelta, ja se sitten taltuttaa tämän Godzilla, joka nyt on uhka koko yhteiskunnalle. Elikkä siis kautta rantaa jopa vähän sama idea kuin tässä alkuperäisessä vuoden 1962 elokuvassa. Mutta eikö tuntuisi vähän liian ilmiselvältä ja vähän jopa tylsältä ratkaisulta, jos se elokuvan juoni olisi tässä? Ja koska molemmat näistä elokuvan nimikkohahmoista on tosiaan tämmöisiä niin sanottuja hyviksiä. Okei, ei ne ensimmäisissä elokuvissaan varsinaisesti ollut hyviksiä kumpikaan, mutta niistä on vuosikymmenien saatossa sitten tullut tämmöisiä vähän niin kuin sankareita jopa molemmista, niin sehän meinaa, että eihän tässä elokuvassa voida tehdä mitenkään semmoista jakoa, että kumpi näistä nyt sitten on hyvää ja kumpi pahaa ja kumpi näistä on se voittaja ja kumpi saa turpaansa. Se ei saisi sitä häviävää osapuolta näyttämään hyvältä. Ja se on saletti, että kumpaakaan näistä hahmoista ei tulla tässä elokuvassa lopullisesti tuomitsemaan miksikään häviäjäksi, ja siksipä mä vähän veikkaankin, että tässä on tämä klassinen twisti, että elokuvan alkupuolella me mukamas nähdään, kun nämä hirviöt on toisilleen vihaisia ja toisiaan vastaan, mutta sitten tuleekin joku yllättävä käänne, jonka myötä sitten nämä veijarit yhdistää voimansa ja lopussa sitten tappelevat jotakin myöhemmin paljastuvaa ihan aitoa elokuvan pahishirviötä vastaan. Ja tästähän on sitten ollut jo spekulaatiota muutaman vuodenkin ajan, että mikä tai kuka tulee olemaan tämän elokuvan suurin pahis. Elokuvasarjan edellisen osan, eli King of the Monstersin lopussa, olikohan lopputekstien jälkeen, niin me nähdään, kun tämä Charles Dancein pahishahmo on onnistunut jostain haalimaan itselleen King Ghidoran yhden pään, joka meinaa sitten tietenkin tämmöisissä elokuvissa sitä, että siitä jossain geenilaboratoriossa tehdään sitten vastaavanlainen uusi Ghidorah-olento. Mutta se olisi ehkä vähän turhan tylsä vaihtoehto tähän elokuvaan, koska me nähtiin ihan just pari vuotta sitten, kun Godzilla ja King Ghidorah otti yhteen, niin mä ehkä sen yliviivaisin.
Mutta ylivoimaisesti se puhutuin ja suosituin teoria liittyen tähän elokuvaan on se, että se, ketä vastaan tämä sankarikaksikko tappelee elokuvan lopussa, on ei enempää eikä vähempää kuin Mechagodzilla. Ja kun sitä alkaa vähän funtsimaan, niin se alkaa aika nopeaa tuntua melko loogiselta vaihtoeholta. Ihan siis nyt senkin perusteella, mitä me tässä trailerissa nähdään. Eli jos tätä katsoo hidastetusti tai kuvaa kuvalta, niin tässä itse asiassa annetaan muutamia aika selkeitäkin visuaalisia vinkkejä siitä, että Mechagodzilla on oikeasti tässä mukana. Ensimmäinen, minkä mä itse näin, tosin en olisi sitä huomannut, jos en olisi nähnyt, että siitä vinkattiin erikseen, niin tämä joku todennäköisesti pahis, jonka takana on tuommoinen monitori, ja sinne jos vähän tarkemmin käännetään katsetta, niin kappas, kyllä se kovasti näyttäisi Mechagodzillalta. Ja sitten toinen tosi nopeasti ohisujahtava pikku klippi nähdään ihan tämän trailerin alussa, ihan näiden ensimmäisten räjähysten jälkeen, eli jos hiastetaan kuvaa tosi paljon ja zoomataan vähän tonne päin, niin ehkä siinä voi halutessaan nähdä Mechagodzillan vartaloa. Se voisi periaatteessa olla normi Godzillankin energiavaloa loistava kaula ja suomuja, mutta mä vähän epäilen. Ja sitten ne vois olla just niin ovelia nämä trailerin editoijat, että ne on heittänyt se heti tuohon alakuun, että siinä ei oikein katsoja ei edes kiinnittää huomiota, että mitä tässä tapahtui, koska se mäiske alkaa saman tien. Ja sitten jos vähän vielä jalostetaan tätä ideaa, niin ja mä en tosiaan tiedä, että onko tätä kikkaa käytetty jossain aiemmissa Godzilla-elokuvissa, mä en todellakaan ole nähnyt kaikkia Godzilla-elokuvia, koska ne on innoittava huonosti saatavilla. Mutta anyway, tähän Mechagodzilla-teoriaan liittyen on nähnyt semmosiakin arvailuja, että itsessä me ei aitoa Godzillaa nähdä tässä trailerissa vielä ollenkaan, vaan tämä Godzilla, joka nyt mitä ilmeisemmin satuttaa ihmisiä ja hyökkää Kongin kimppuun, onkin Mechagodzilla, jolla on päällään tämmönen valeasu. Ja jotenkin Godzilla koitetaan lavastaa syylliseksi ja mielipuoleksi, että nämä ihmiset, ketkä vastustaa Godzillaa, pääsisi siitä mahdollisesti eroon. Eli ne, ketkä haluaa, että esimerkiksi King Ghidorah on se oikea hirviöiden kuningas, niin nehän haluaa tietysti Godzillan pois pelistä, ja mikäpä oiskaan kätevämpi homma siihen kuin vanha kunnon lavastaminen. Ja parhaimmillaan ne saisi siihen valtion avustusta, koska jos ajatellaan, että Godzilla uhkaa kaikkia ihmisiä, niin sittenhän Godzilla täytyy eliminoida. Tää on siis ihan tämmöstä niinkö foliohattu teoriaa, mutta jotenkin jos miettii, että minkälainen juoni noissa Godzilla-elokuvissa ylipäätänsä on, niin mun mielestä tämä kuulostaa kaikessa älyttömyydessä jopa ihan loogiselta, ja se voisi hyvinkin mennä näin. Tietenkin voi olla, että tekijöillä onkin hihassa jotain ihan muita S-kortteja, mutta ainakin mä itse päättelisin näin, ja kyllä tässä trailerissakin nyt vähän alleviivataan jopa liikaakin sitä, että tässä on nyt joku twisti taustalla, että niin kuin tämä yksi hahmo sanoi, että tässä nyt tapahtuu jotain, mitä me emme vielä huomaa, ja mä vähän veikkaan, että se on tämä Mechagodzilla kulma, mitä tässä nyt mehustellaan, mutta aika näyttää. Ja siis mä olisin enemmän kuin tyytyväinen siihen, että se olisi Mechagodzilla tässä lopussa, koska, no okei, me ollaan nähty Ready Player Oneissa tämmönen iso moderni Mechagodzilla, mutta tässä elokuvasarjassa se on vielä jäänyt kaukaiseksi haaveeksi, niin se olisi ihan mukava. Mutta jos sitten nämä hirviöt unohdetaan hetkeksi, niin kyllähän tässä me nähdään näitä vanhoja tuttuja ihmishahmoja, mitä nyt on edellisissäkin elokuvissa nähty, ja tälläkin kertaa, niin kaikki nämä tuntuu äärimmäisen epäkiinnostavilta tapauksilta, ja mä jotenkin haluaisin, että nämä Jenkki-elokuvan tekijät myös pikkuhiljaa jotenkin sisäistäisivät sen tosiasian, että yksikään katsoja ei halua nähdä mitään ihmissuhdedraama-paskaa näissä elokuvissa, että jos te teette King Kong ja Godzilla-elokuvia, niin keskittykää King Kongin ja Godzilla ja näihin muihin hirviöihin. Että jos katsoo nyt niitä vanhoja Godzilla-elokuvia, niin okei, siellä on ihmisiä, mutta ne on lähes poikkeuksettana joko poliitikkoja, huolestuneita tiedemiehiä tai armeijan edustajia. Ei muuta tarvi. Ei mitään muuta tarvi. Mun mielestä siis vaikka se on nähty niin monta kertaa ja tässä vaiheessa, niin se toimii joka kerta. Se hallituksen hätäkokous, missä panikoidaan, että nyt Godzilla on ilmestynyt siellä ja täällä ja mitä me voidaan tehdä sen estämiseksi. Ja tiedemiehet siinä selittää, että mistä se johtuu. Ja sitten armeija koittaa epätoivoisesti pysäyttää sen ja Godzilla lopulta hakkaa kaikki. Ja, tai muut hirviöt hakkaa kaikki ja kaikella on hauskaa. Ihmisiä ja rakennuksia tuhotaan holtittomasti. Ja siis sitähän ihmiset haluaa nähdä. Mä en tajua, että miksi näistä on pitänyt näistä elokuvista tehdä niin
ryppyotsasia ja niin vakavahenkisiä, että herra Jumala, kun puhutaan tuommoisesta kahden kerrostalon kokoisesta hirviöstä, joka tuhoaa kaupunkia, niin en mä tiedä ketään, kuka semmoiseen ideaan suhtautuisi hirveän vakavasti. Semmoinen tietynlainen hölmöys ja semmoinen jopa tahatonkin komiikka mun mielestä kuuluu näihin elokuviin, ja mä en tajua todellakaan sitä, että miksi koittaa korjata jotain semmoista, mikä ei ole rikki. Että tää vuoden 2016 Shin Godzilla, joka oli japanilainen Godzilla-elokuva pitkästä aikaa, niin se on täydellinen esimerkki siitä muotista ja siitä blueprintistä, että minkälainen sen elokuvan henki ja draaman kaari täytyy olla. Teillä on siinä ihan valmis paketti, käyttäkää sitä, äläkää. Ja siis mä en tarkoita sitä, että pitäisi tehdä joku helvetin komedia. Se 98 Godzilla kyllä todisti, että semmonen hassuttelukomedia, niin se ei stemmaa tämän homman kanssa. Mutta just semmosia epätoivoisia ihmisiä vaan, ketkä pähkäilee tätä tilannetta, että mitä tälle hirviölle voi tehdä, se riittää. Ei tarvita ihmisiä, ketkä pähkäilee, että mitä tehdä toistensa kanssa tai tämmöstä muuta diipadaapaa. Ei ketään kiinnosta, se on kylmä tosiasia. Yksi uusi tuttavuus näistä ihmishahmoista tässä trailerissa on tää pieni tyttö, joka nyt sitten mitä ilmeisemmin omaa jonkinlaisen yhteyden Kongin kanssa. Olisikohan tää sieltä Skull Islandilta sitten joku tämmönen orpo pikkutyttö, minkä Kongi on ottanut sitten niin sanotusti siipiensä suojaa. Ja mä vähän veikkaan, että tätä tyttöä hyödyntämällä, niin Kongi saahan houkuteltua johonkin ansaan, ja siellä se sitten huumataan, ja sitten viiän laivalla tosiaan tonne kaupunkiin ja tämmöstä. Ja mitä ilmeisemmin me nähdään sitten täältä Skull Islandilta vähän muutakin actionia. Tässä nyt puhutaan näistä hirviöiden muinaisista taisteluista, ja sitten nähdään pikku pätkää, kun Kongi tappelee tämmöisiä lentäviä hirviöitä vastaan. Ja mä tosiaan vähän veikkaan, että tää on nimenomaan takaumakohta. Tai sitten tää on heti elokuva alussa, kun Kongi vielä on siellä Skull Islandilla. Että en usko, että elokuvan lopussa siellä, missä Godzilla ja Kongi on, niin siellä nyt välttämättä mitään lentäviä liskohirviöitä enää nähtäisi, koska se tehtiin taas 2014 Godzillassa näiden mutohirviöiden myötä. Ja King of the Monstersissakin oli tosiaan Mothra, ja en muista lensikö Ghidorahkin siinä. Silmiin pistävä homma tässä lopussa oli kans tuo Kongin, onko tuo nyt sitten jonkunlainen miekka vai keihäs vai mikäli voimakeppi sillä on mukana, mutta ja siis jos on Kong-asiantuntijoita linjoilla, niin kertokaa ihmeessä, että onko tää joku juttu jostain aiemmasta Kong-loresta tai onko tällä joku historia, koska mä en ainakaan muista mitään tämmöstä kepakkua, mikä Kongilla olisi ollut aiemmin. Tossa 62 Kong versus Godzilla elokuvassahan selitetty, että Kongi saa voimaa sähköstä, niin mä mietin, että voisiko tässä olla jopa semmonen kuninkaallinen otos luvassa, missä Kongi seisoo jossain pilvenpiirtäjä huipulla, ja sitten sillä on tuo sen sauva osoittaa taivaasiin kuulostava kaksimieliseltä, ja sitten salama iskee siihen Kongin keppiin, ja se saa siitä sitten jotkut hullut voimat. En tiedä, alkaa lähteä vähän laukalle nämä visioinnit, mutta tämä viimeinen kuva, ja varmaan jonkunlainen money shot näiden tekijöiden mielestä on tämä kohta, kun Kongi tekee valtavan loika, ja sitten tällä kepillään lyö Godzillaa päähän, joka on Godzilla samaan aikaan pistää tätä atomihönkäystä Kongia päin, ja mitä tulee tuohon Megagodzilla-spekulointiin, niin mä jotenkin sieluni silmin näen, että tuossa kohti, kun sehän leikataan just ennen kuin näkyy se osuma, niin sitä itse elokuvassa, niin tuossa kohti, kun Kongi lyö kepillä, niin kuuluu semmoinen jättimäinen semmoinen klong, semmoinen metallinen kolahus, ja sitten tuossa paljastuu, että se on Megagodzilla. Sillä jotenkin repiää se tuo suojapanssari, kun se on naamioitunut, ja sitten hetken päästä alkaa kuulua tittytyy, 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 ja oikea Godzilla tulee sieltä. Ja no joo, eiköhän tässä ala olla jo tarpeeksi lätinää tästä 2,5 minuutin trailerista. Mä oon nyt joku parikymmentä minuuttia kohta puhunut. Mutta tämmöstä se on, kun sisäinen pikkupoika pääsee ääneen. Ja hei, vaikka tää nyt ei silleen tekniseltä toteutukselta ollutkaan mikään poikkeuksellisen päräyttävä traileri tai mitään semmoista, niin hei, come on. Tämä otos, missä Kongi vettää Godzillaa turpaan tässä ilmatukialuksen päällä, niin onhan tuo nyt aika vitun siistiä. Siihen ei voi kukaan sanoa vastaan mitään. Näin se on. Mutta toivon mukaan sitten tässä kevään aikaan, olisiko jopa ensi kuussa, päästään näkemään tämä itse lopullinen elokuva. Mä tosiaan toivon, että jollain livellä tämän pääsis näkemään elokuvissa, mutta vähän veikkaan, että se jää haaveeksi, mutta eiköhän tästä kotisohvallakin irtoa riemua ihan tarpeeksi. Tää näyttää isolta, tosi tyhmältä, tosi äänekkäältä, ja se on oikeastaan just sitä, mitä mä itse tältä elokuvalta ootan. Eli jos näiden elokuvien kehityskäyrä jatkuu, niin kuin nuo edeltäjät on vähän vihjailun, niin eiköhän tästä ihan mukava paketti tuu. Että semmoista analyysiä ja pureskelua tällä kertaa.
heittäkääpä sinne kommentteihin itsekin, että mitä mieltä olette ylipäätänsä tästä elokuvasta ja tästä trailerista tai jopa näistä muistakin Monsterverse-elokuvista. Näyttääkö aivan hirvittävältä modernilta CGI-oksennukselta? Onko mielenkiinto herännyt? Mitä odotatte elokuvalta? Aiotteko edes katsoa elokuvaa? Nämä on tämmöisiä moderneja tämän päivän aivot narikkaa elokuvia. Toiset ei voi sietää, toiset tykkää. Mä oon ehkä vähän siltä väliltä, mutta kun nyt kumminkin puhutaan kahdesta näin ikonisesta hahmosta ja on noista aiemmistakin osista tykännyt enemmän tai vähemmän, niin kyllähän tää nyt täytyy nähdä. Ja sitten ihan sitä normiarviota on varmasti tulossa, jahka tämän elokuvan pääsee jossain vaiheessa näkemään. Mutta tosiaan, kertokaa kommenteissa omat mielipiteenne ja hei, jos ette ole tilannut tätä kanavaa, niin tilatkaa ihmeessä ja jos sattuu vielä video miellyttämään, jos jaksoit tähän asti katsoa, niin pistä peukkua ylöspäin. Se jeesaa mua aina. Mutta tästä me jatketaan sitten seuraavan videon parissa, joten ei muuta kuin ensi kertaa. Moro moro!